Pitkä päivä täällä Ivalon Testworldin testiradalla on takana. Vieressäni Janne Seurujärvi. Janne, joko meillä on tulokset tämän päivän testissä siitä, miten Triangle vertautuu hakkapelittä 7 ja hakkapelittä 8? Kyllä, meillä tulokset on tuossa aamulla, kun tuumasimme kelejä ja päivää, niin oli pieni epävarmuus, että onko sää estettä, mutta todellakin päivä oli lopulta ihan hyvä ja saimme testit ajettua ja tulokset on olemassa. No mitkä ne tulokset on, paljastako nyt vai? No kyllä tilanne on se, että ihan normaalin proseduurin mukaan täältä tulokset vielä analysoidaan ja testiraportti meidän teknisen johtajan toimesta sitten toimitetaan tilaajalle maanantaina. Eli meidän puolelta asia on maanantaina valmis julkaistavaksi, jonka julkaisun sitten tietysti tilaaja eli Tuulilasi päättää. Ja me olemme päättäneet siis alun pitäen sen, että heti kun me saamme tuo viralliset tulokset Testworldille, niin sen jälkeen me julkaisemme tulokset sellaisenaan ja testiraportin sellaisena niin tuulesti.fi:ssä kuin seuraavassa Tuulesi-lehdessä. Joka tapauksessa kiitoksia hienosta testipäivästä, Janne, ja varmasti näemme näissä merkissä jatkossakin. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Kiitos.